No niin, siinäpä se nyt olisi tuokin purettuna. Mikä tänään tuli 2 pakettia. Eli se ilman putsari ja sitten tällainen LGn kuivuri. Eli niin. Ensin menee vesi. Ei tarvitse sillä niin kuin olla tuolla, mikä tää on tää kylpyhuoneessa, että jonnekin viemärin menisi. Tuon muistaa aina tyhjentää ja niin, teikös tää? Joo. Sellainen ja eipä tässä ihmeempiä nappeja on. Tuosta lähtee virrat. Ja näköjään tonnekin tulee valot. Tästä on syönyt. Ja tässä on ekanakin tää yksi suodatin. Tähän saa auki ja niin poispäin. Ja eikö täällä ole kaksi? Joo, on täällä suodatus. Niin. Joo. Se on siinä. Sitten on ohjekirjaa ja QR-koodi, eli kun pääsee tonne mikä tietokoneella, ei kun kännykkään saa apin, niin sillä saa sitten, mikä tää on tää, ohjelmoitu ja ajastettu ja niin poispäin ja tällaista. Niin jos sen sitten jonnekin pesuhuoneeseen ja haluat, että se vesi ei kondenssivesi tänne, niin tällä pystyy sitten liittämään sen viemäriverkkoon. Konehan näyttää tältä sisäpuolelta. Missä lies se valo? Tuollahan tuonne. Tollanen lamppu siellä palaa. Ja jotain ohjeitakin on siellä. No niin, tuo suodattimen tyhjennystä ja muuta. Mitä täällä on? Shipping. Pitäisköhän tää? Joo. Semmonen. Laitetaan tuohon vaikka. Ja niin. Vähän se kun läntetään luukku. Lähtee lentoon koko tivaali. Oven pystyy vaihtaa kummankätises vaan ja 10 vuoden takuu. En tiedä pitääkö käydä verkkosivulla sitten laittamassa koodit koneesta. Mut. Tässä on jotain pesujuttuja. Niin tää Rack Dry oli niin tänne tulee semmonen jännä tuon peräseinään kiinni ja sit se tulee näihin rytilöihin, niin siellä vaikka kengät laittaa, niin rumpu pyörii, mutta se pysyy paikallaan, niin saa kengät kuivattua. Tai jotain herkkiä vaatteita siihen. Joo. Tässä ihan nollasta, eli pauset on. Mikähän helkutin ohjelma se oli, piti laittaa vähän aikaa pyörimään, että lähtee se koneen haju tuolta sisältä, niin mitäs muuta täällä on ihmeellistä. Näistä sai erilaisia beep-offia pois ja lapsilukkoja, kun yhtä aikaa painaa tota ja. Mitäs täällä on? Tää menee
Ihan sekaisin näkee. Joo. Mikähän se olisi ollut se? Pitäis varmaan ohjeet lukea. Laitetaan tuo sekakansia. Tunti 10. Ui. Valot sammu. Extra laite saatu. Hetkinen. Eikö sitä saa? Josta se sai. No niin, nyt kun pitkään painaa, saa tuon valokin tonne sitten. Miksi se rupes tuo yksi vilkuttaa tossa? Niin kai se on sitten kun päällä on, niin näillä mennään. Eipähän siinä mitään, siinäpähän pyörii nyt ja lähtee ne hajut. VG. Ei muuta kuin päivän jatkot ja jatketaan.